SOS-Lapsikylä on lastensuojelun ja lapsiperheiden varhaisen tuen asiantuntija ja me tarjotaan yhteisöllisesti tuettua perhehoitoa. Nämä nykyiset hyvin monenlaiset erilaiset palvelut, mitä meillä on tässä kylän alueella, niin vaatii muutosta myöskin siihen lukitukseen. On hyvä sitten turvallisuuden vuoksi varmistaa se, että meidän avaimet on oikeilla henkilöillä ja kun tulee vaikka uusi perhe kotiin, niin sitten heille taas laitetaan omat avaimet, mitä he voi käyttää. Kun tämä toiminta organisoitiin uudelleen, niin silloin mietittiin myös tätä lukitusasiaa. Ja sen myötä me päädyttiin tähän Abloy Plus-järjestelmään. On ihan tavallista, että välillä avaimia häviää ja sitten nousee huoli siitä, että missä ne on ja kenen käytössä. Ja me halutaan kuitenkin taata se, että tuolla kodissa on turvallista ja tiedetään, että kenellä on mahdollisuus kulkea sinne. Niin tämän avainten hallintajärjestelmän kautta voidaan sitten poistaa tällainen hävinnyt avain käytöstä ja ei ole sitten sellaista vaaraa, että se on jollakin henkilöllä, kenellä se ei saisi olla sillä hetkellä. Uusien avaimien teettäminen tai mahdollisesti koko lukkosarjan muuttaminen on vuosien varrella ollut sellainen asia, mitä me ollaan jouduttu tekemään. Ja se on tullut tosi kalliiksi ja tällä hetkellä nyt tämä poistaa sen, että meillä ei ole sellaisia kuluja. Se on tosi tärkeä asia, että lapsilla on mahdollisuus omaan kotiavaimeen. Se merkitsee, että hänellä on koti ja hänellä on mahdollisuus mennä sinne omaan kotiin milloin tahansa. Abloyn ja SOS-Lapsikylän yhteistyöllä mahdollistetaan se, että apua tarvitsevien lasten on mahdollisuus elää turvallisessa kodissa.